Tässä noin 4 minuutin videossa selviää, miten voit hyödyntää yritysmarkkinoinnissasi ihmisten kiinnostusta tarinoita kohtaan. Tätä et kuule mistään muualta, joten nyt kannattaa keskittyä. Moni yritys etsii jatkuvasti uusia markkinointi-ideoita, vaikka vakuuttavin markkinointimateriaali löytyy jo heidän omista asiakastarinoistaan. Siis silloin, kun he ovat palvelleet asiakkaita menestyksekkäästi, ratkoen heidän ongelmiaan tai täyttäen heidän tarpeitaan. Miten sä? Pidätkö tarinoista? Leffoista, kirjoista, lyhyt- tai pitkistä videoista? Aivan, kaikki rakastavat tarinoita. Myös sun asiakkaat, nykyiset ja tulevat. Nyt sä ehkä ajattelet, joo, markkinointi on markkinointia, mutta vihdoin viihdettä eikä näitä voi sekoittaa. Kyllä voi ja kannattaa yhdistää, nimittäin koko viestintä perustuu meidän aivoihin ja niiden toimintaan. Meidän aivot rakastaa koko ajan tarinallista lähestymistapaa, kuten vaikka sitä, miten tarina päättyy tai tavoittaako päähenkilö tarinan aikana tavoitteensa vai ei. Jokainen tempautuu mukaan hyvään tarinaan, koska hän ei voi sille mitään. Hän ei voi sille mitään, että häntä kiinnostaa, miten tarina päättyy. Hän ei voi sille mitään, koska se johtuu hänen aivoistaan. Ihmisen aivot haluavat ratkaista arvoituksen ja tietää, miten tarina päättyy. Tarinallisessa yritysvideossa nähdään koukuttavalla tavalla, miten tarinan sankari, eli sinun kykysi ratkaista ihmisen ongelmia ja täyttää heidän tarpeitaan, selviää tarinan lopussa, draaman ja käänteiden kautta. Tarinallisessa yritysvideossa markkinointiviestisi tulee nähdyksi, koska se tulee ilmi loppukäänteen jälkeen. Tarinallinen yritysvideo on yksi parhaita markkinoinnin tapoja, koska se koukuttaa katsojan. Tarinallinen yritysvideo on yksi parhaita markkinoinnin tapoja, koska se katsotaan loppuun asti. Tarinallinen yritysvideo on yksi parhaita markkinoinnin tapoja, koska se todistaa yrityksesi kyvyn ratkaista ihmisten ongelmia ja täyttää heidän tarpeitaan. Tarinallisessa yritysvideossa markkinointiviestisi tulee nähdyksi, koska se tulee ilmi vasta loppukäänteen jälkeen. Hyvä yrittäjä, jos sinulla on tyytyväisiä asiakkaita, niin sinulla on todellisia, aitoja ja koeteltuja sankaritarinoita, joiden sankari olet sinä. Olisiko hullu ajatus, jos hyödyntäisit jo olemassa olevia tarinoita yrityksesi markkinoinnissa? Ota yhteyttä, niin valjastamme tarinan voiman sinun yrityksesi yritysmarkkinointiin.